No niin, siinä on nyt sisäsuihku paikallaan. Testiä vaille. 4 koukkua kattoa. Temusta suihkuteltta. Tommonen joku lasten kylpyamme. Hanaan pistin tommosen pikaliittimen ja siihen sitten normihanapää normaalisti. Tuon saa sitten tohon noin. Samaa letkua käytetään tuohon auton vesitankin täyttämiseen, niin saa vähän kauempaakin otettua tuolla venyvää letkua, niin tuon tulee paine, että tää venähtää pitkäksi. Että pienenä menee sitten, kutistuu kasaan. Mitäs tälle tuli hintaa? Tuo oli varmaan alle 10 verran. Tää 20. Korkeuskin suu justiinsa. Tälläkin hyvä, kun tässä oli tää kattopuolikin. Mä luulin ensin tää avonainen. Tässä höyrys mennyt, mutta ei olisi kyllä haitannut, kun siinä on poistopuhallin, mutta parempi näin. Sitten vaan kiinni. Korkeuskin oli justiin sopiva. Ei mene tonne sitten saippua veteen hieromaan. Ja tosta saa vielä kiristettyä alan nyöriä, niin pysyy hyvin tuolla altaan puolella. Sitten vaan muija suihkua kokeilee. No niin, muija suihkussa. Hyvin näyttää vesi valuvan tonne. Ei roisku kyllä mihinkään. Helvetin hyvä. Laitetaan siitä vielä vähän poistopuhallinta, niin lähtee kosteotkin suoraan pihalle siitä. Se on siinä. Helvetin hyvä. Ei paljon tarvi viritellä suihkua varten. Muutamat liittimet ja osat, niin ei vie tilaa. Tonne menee allas ja tonne menee sitten tuo suihkuteltta, niin tommoseen tilaa plus letku. No niin, suihku sieltä. Lasketaan paineet. Paineet vekee. Maksimiteholle tuon. Näin kun hyvin kutistuu tuo letku tosta. Noin. Ja hanakärkitilanne. Siinä tuplamoodi. Lasketaan vielä letkusta vedet pihalle. No niin, sitten suihku vaan irti tuolta. Noin. Tommoset pikkukoukut vaan tarvii tonne. Suihku voi heittää tonne kuivaan. Sinne vaan saatan. Tuon verran tuli vettä. Sen saa tyhjennettyä pihalle. Noin. Ei ottaa saippua vesi mitään tossa. Puhistuu pahan kadutkin samalla. Tuo kanssa perään kuivumaan. Ja letkupaikka tossa. Noniin, se on siinä. Ihan kätevä.